Tiedättekö sen Narnia-playlistin YouTubessa? Mä kuuntelin sitä niin paljon, että mä yhtäkkiä ilmestyin sinne. En voi itsekään uskoa, kuinka paljon on tullut nukuttua viime päivinä. Moikka ja tervetuloa taas tällaisen eriskummallisen videon pariin. Tällä videolla otetaan vähän niinku recap, kiritään sitä, mitä on nyt, mitä ne ei ole menetetty, mutta levätty on. Siihen on mennyt aikaa. Latailuun ja lepäilyyn, kylpämiseen, syömiseen, nukkumiseen ja joululahjojen tekoon. Niin. Mut mitä mä en oo tehnyt tämän 500 vaan poiston jälkeen muuta kuin 2 kertaa, nimittäin avannut joulukalentereita. Okei, avataan vaan. Tätä mä en ole avannut kuin ehkä kerran, niin kuin 4 päivän aikana. Ja tätä mä oon avannut siinä 2 vai 3 kertaa 4 päivän aikana. Okei, mistä se aloitettais? Aloitetaanko täältä? Itse asiassa aloitetaan täältä. Voisin vaan näyttää noita joululahjoja. Niistä tuli niinku tosi kivoja. Et yllätyi vähän itsekin, että tätä luovuuden määrää. Okei, avataan joulukalentereita. Katsotaan mitä tulee. Eli 16. Sen mä avasin. 17. Coco Midnights. 19. Mun lapsuuden minä on ihan silleen monta luukkua kerralla. Mä en ikinä voinut avata etukäteen luukkuja. Enkä katsoa vaikka joululahjoja mitä on tai niinku wow, ei. Cocoa Berry Blush. Festive Taste Adventures. Montipo Jangles. 19. Cocoa Berry Blush. Vielä on 20. Onks nyt 20. päivä? Avataan tää sit kohta. Tää avataan nyt. 5 sleeps to go. Ani 25, mut me juhlitaan jo 24. Kohtaa vlogmaskin on ohi. Niin paljon karkkia. Joo, mä nukahdin tänään tos, no, 12 jälkeen. Olin niinku aikaan meikannu jo kaikkea. Jee, nyt mä menen pihalle kuvaamaan. Mut nyt mulla on ainakin vähän energiaa, et foodin. Sitten täältä 19. Sieltä on joku söpön värinen levy taas tulossa. Chai, appelsiini, suklaalevy. Tiedättekö kuinka tyydyttävää on vetää tää levy täältä? Tää on kuin jostain automaattisesti vetäis niinku jonkun kasetin tai jotain. Tulee sellainen fiilis. Mä tiedän, onko se ollut jotain kasettiautomaatteja, mutta sitten 20. luukku. Mä säästän nää vähän myöhemmällä. Jostain ihmeen kumman syystä oot löytänyt tänne. Tässä vaiheessa kiitän sua. Aikamoinen ihme, että kohtaamme. Tosi mukavaa joulun aikaa, jos nyt katot joulun alla tämän videon. Ja mä lähden muihin luoviin puuhiin ja sen sellaiseen. Kiitos seurasta.